Me täällä Iissä, Iin kunnassa, täällä Iissä ollaan sitouduttu ympäristöystävällisyyteen. Olemme nostaneet uusiutuvat energiat yhdeksi kasvun keskeiseksi avaimeksi. Iissä on päätetty tavoitella 80% päästövähennystä vuoteen 2020 mennessä, eli 10 vuotta muita edelläkävijäkuntia edellä. Me olemme laskeneet, että sijoittaminen aurinkoenergiaan on meille kannattavaa. Koska tämä on puhtautta, sitoutuminen leasing-malliin tarjoaa meille riskien hallintaan hyvän välineen, koska pystymme pitkällä aikavälillä ennustamaan, mikä tulee olemaan se kulu, jonka energia meiltä vaatii. Ja sitten niin, koska me ollaan sitouduttu niihin päästövähennyksiin, ja meidän on saatava aikaan tekoja. Sitoutuminen aurinkoenergiaan on yksi näistä teoista, joilla me viemme Iitä eteenpäin ja rakennamme tästä entistä puhtaampaa paikkaa asua.